Hello! Mä ajattelin pitkästä aikaa tehdä videopostauksen, kun siitä on aikaa kun mä viimeksi tein, joten nyt sitten. Lähin justiinsa Heidiltä, oltiin Niken 3V-synttäreillä. Nikke siis on mun serkku. Siellä sitten olin vähän aikaa, muut jäi vielä sinne, mutta mä ajattelin lähteä kaupunkiin. Mennään porukalla taas pressoon istuu ja hengaillaan siellä sitten. Bertta ja Kassu on siellä ja Veerakin tulee ja Alvin ja Osku ehkä. Niistä ei ole selvää. Mutta kumminkin siellä sitten istutaan ja sillä lailla. Kello on nyt varmaan jotain lähemmäs 6. En mä tiedä. Katsellaan nyt sitten, että kuinka myöhään tänään sitten menee siellä. Eilen mä menin koulun jälkeen Lassi ja Saarankaan kaupunkiin. Sitten tuli Alvin, Nelly ja Heidi sinne kanssa ja illemmalla mentiin Seiskaan nuorten iltaan. Mutta mä lähdin sieltä kesken kaiken, kun mä menin Kassu ja Bertan kanssa pressoon istumaan, ylläri. Sitten myöhemmin tuli vielä Osku ja Alvin meidän kanssa sinne. Ja mä näin hirveästi ihmisiä siellä, tuttuja. Niitten kanssa juteltiin vähän ja sillä lailla. Mut me lähdettiin vielä Berta ja Kassun kanssa 10:30 aikaa meidän kerhikselle pelaa korttia ja sillain. Mitäs vielä? Potverkaan tuot ihmisiä. Joo, en mä nyt tiedä onko mulla mitään ihmeempiä, mä vaan ajattelin, että tässä kun kävelen tonne pressoon, niin mä otan samalla videoa ja mua hävettää kävellä täällä kamera kädessä tälleen ja kuvata itteeni ja höpötellä yksinään. Jep. Ilta menee sitten varmaan pressossa ja jos mä saisin tän vaikka illalla vlogin puolelle tän videon ja kahtelen jos sais jotain kuvia otettua ja semmoista. Mutta joo, ehkä mä lopettelen, koska mulla ei oikein juttu irtoinen. Hello!